Nyt alkaa Villan jouluralli. Meillä on kummallakin 20 € ja meidän pitää löytää joululahja arvotulle henkilölle. Aikaa on 30 minuuttia. Ja nyt me arvotaan, että kenelle me lähdetään metsästämään joululahjaa. Puoliso? Kaveri. Nää toimii aina. Oiskohan nää hyvä? Veikkaan, että tää poro on mun valinta. Me löydettiin Prismasta tällaiset lasit. Okei, mun puoliso on ihastunut ihonhoitoon, joten nämähän aika hellyyttävät. Mietin tällaisia, koska kun se on tavannut mut, niin se voi heittää kaiken mun roskiin. Hei, kyllä mä tiedän. Tästä tykkää ihan varmasti. Hei, täältä löytyy tämmöset, mistä voi tehdä itse avaimenperiä. Tässä on vielä 10 sekuntia aikaa. Oho. Moi! Moi! Meni vähän aika tiukille. Mitä sä löysit? Lasit, jotta mun puoliso näkee, että millainen aarre sillä on. Sitten mä ostin roskapusseja. Sitten tämmösen ihan supersöpön tämmösen kasvupesusienen. Tämmöset ihan jättipörrösukat. Ja vielä vikana tämmösiä avaimenperiä, johon voi teettää sit meidän yhteisiä kuvia. Mä löysin mun kaverille tämmöset ihanat poropörrösukat. Mä löysin tämmösen kasvonaamion. Ja sit vielä tämmönen ihana yksisarvista Lego. Okei, mun pitää ehkä käydä ostamassa tällainen. Tässä on kaikki se, mitä me löydettiin. Kommentoi alas, mitä just sä oisit ostanut.